Oikeesti se kossuvissy. Näin alkusilmäyksi, että tämä on hyvin raikkaan ja keveän oloinen. Sen huomaatte. Coca-Cola lasista. Ja tehdäänpäs nyt sitten niin alku. Vittu ei saatana, pistä tuo poikki. Tee nyt se testi vittu. Vittu, pistä nyt se poikki. Maista sitä nyt, anna arvosanaa sille. Vittu, laita nyt poikki. Maista nyt ja anna arvosanaa sille juomalle. Vittu, eihän tästä nyt tule yksi. No maista sitä nyt, maista nyt sitä. Ihan vituista. Maista sitä nyt. Maista nyt sitten. Tässä on... No maista nyt sitä, äläkää vittu hölisi. 7 on sitten suurin arvosana, minkä voi antaa. Sopivasti yökkyyttää ja No, kyynelet tulee silmissä. anna se vitu arvosana nyt, niin lopetetaan tämä video. Se tuntuu, että se tulee vieläkin ylös, niin kyllä tällä on annettava kyllä ihan 8, että Se 7 on vittu maksimi. tämä kyllä menee vähän 7. Tämä tulee melkein ylös ja tämä niin ihan sopivasti yökkyyttää. Juu, eli suosittelet siis. Suosittelen kyllä tosiaan, että niin tämmöstä niinku reilua kossuvissyä, että ihan niin No niin. Perjantai loppu tähän. ihan suusta suuhun suosittelen tämmöstä, että niin, Katsokaa kovaa paljon videoita, kiitos.